Hienostelun aika on ohi. Kaffitsaun tarjoaa kahvin, jonka voit juoda heti turhia miettimättä. Jopa 40% oikeaa arabikaa suoraan koneesta, nyt vain 5,95. Kaffitsaun. 120% kyselyyn vastanneista suomalaisista piti Burger Heavenia Suomen parhaimpana pikaruokalaketjuna. Suosion taustalta löytyy eksklusiive pihvimme ja burgerartistiemme kasaan loihtivat annoskokonaisuudet. 7 miljoonaa tyytyväistä suomalaista ei voi olla väärässä. Tule siis sinäkin yhteen miljoonasta hampurilaisravintolastamme ja tilaa juustoateria 11.60 vain tämän viikon ajan. Aalo. Ruoan väärinkäyttö havaittu osoitteessa Untalan katu 32, asunto 5B. Tässä.